Moi, nyt tulee osteesta ja näitä ei osta. tää on siinä normaalista. Ekana nämä kaikki tuotteet. Elikkä tommonen koiranlelu. Sitten toi Velle ja mulle kasviraamiot. Joo. Toinen tänne. Ihan sama. Sitten tämmönen kylpypommi. Yhteinen. Niin se Joo. voi ottaa siitä sulla. Joo. Sitten hammastahna. Mulle. Joo, ja siis kyllä mullekin tuli hammastahna, mutta mä en tiedä missä se nyt on. Sitten nää on Sokkokselta. Elikkä tää 40 on mun ja 48 toi vielä kaikki siinä. Me ostettiin siis näitä kaikki itse, koska meillä oli 112 €. Sitten tämmönen, mut äiti osti tän mulle. Ja mulla oli noin 2 mulla oli noita hammastahna vielä. No, mä voin etsiä mun. Tässä. Mä löysin jo. Elikkä tämmöset hammastahnat normaalisti näistä niille. Ja anna vielä toinen tollain mulle. Ei kun äiti osti nää 2 mulle. Mitkä? Ne 2 hammastahnaa nää mulle ja sit toi vielä se yhden. Elikkä siis nää hammastahnat nää on sika hyviä. Oi Pelle. Joo, äiti mulle oli. Ja 2 Ja sitten tämmösiä. nojan yhteitä. Joo. Mä oltais ostettu ne dödötikkarit, mutta siellä kaupassa ei ollut niitä. Tällä hetkellä. Kato. Joo. Ei se näitä. Niin, nyt ne sarkkeja. Ja siis nää ei ollut enää alessa harmi. Kuitenkin me käytettiin 52 € näihin. Meillä oli siis yhteistä rahaa 112 €. Eli kaikki oli niinku yhteistä rahaa. Ja me säästettiin jotain 40 tai 30. Haukastista